Tervetuloa kuuntelemaan ensimmäistä podcastia. Olen pianonsoiton lehtori Nazik Azesian. Muutaman kerran vuodessa ilmestyvässä podcastissa valotan Joensuun konservatorion monipuolista ja tapahtumarikasta arkea sekä haastattelen konservatoriolla vierailevia taiteilijoita ja kouluttajia. Haastateltavani on nyt musiikin tohtori, pianisti Niklas Pokki, joka toimii pianomusiikin aineryhmän johtajana Taideyliopiston Sibelius Akatemiassa. Pokki on paitsi aktiivisesti konsertoiva pianisti, myös kysytty mestarikurssien opettaja, luennoitsija ja pianokilpailujen tuomariston jäsen. Hän on toiminut Mäntän musiikkijuhlien taiteellisena johtajana vuodesta 1999 ja johtanut perustamaansa lahjakkaiden nuorten valmennusryhmää Nuorten pianoakatemiaa vuodesta 2013. Niklaksen vierailuun Joensuussa on sisältynyt konsertti, mestarikurssi pianonsoiton opiskelijoille ja luento teemalla Miten parannan harjoitteluani? Näkökulmia ja työkaluja pianonsoiton oppimiseen. Onko sanonta harjoittelu tekee mestarin vain myytti vai ovi oppimiselle? Tästä aiheesta haluaisin nyt kysyä Niklakselta lisää. Ensinnäkin tervetuloa Joensuuhun, Niklas. Kiitos. Mukava olla täällä. Kiva, että pääsit tulemaan. Olet opettanut pianonsoittoa ja pianopedagogiikkaa Suomen ainoassa musiikkiyliopistossa, Helsingissä sijaitsevassa Taideyliopiston Sibelius Akatemiassa yli 10 vuotta. Minkälainen opintopolku on yleensä takanaan näillä opiskelijoilla, jotka hyväksytään valintakokeiden kautta opiskelemaan Sibelius Akatemiaan? No kyllä yleensä, jos ajatellaan meidän solistisia pianisteja, jotka tulevat opiskelemaan, he ovat soittaneet yli 10 vuotta yleensä. Yleensä tulevat hyviltä opettajilta, he ovat saaneet tukea vanhemmilta pienestä lähtien. Heillä on yleensä hyvä oppimisympäristö, mikä tarkoittaa sitä, että myös kaverit soittaa ja on mahdollisuus soittaa kamarimusiikkia ja on joku sellainen yhteisö, esimerkiksi juuri tällainen kuin Joensuun konservatorio tai joku muu yhteisö, jossa sitten on mahdollisuus jollain tavalla myös vähän testata niitä taitojaan ja opiskella tavoitteellisesti. Minkälaisia vinkkejä antaisit harjoittelun aloittamiseen vasta-alkajille ja heidän vanhemmilleen? Tämä ei ole välttämättä kauhean tuttua lapsille, kun he hakeutuvat opiskelemaan musiikkiharrastusta, niin siihen liittyy aika paljon sellaisia asioita, jotka eivät välttämättä ennestään ole itsestään selviä. No sehän on tietysti selvää, että kun joku aloittaa soittoharrastuksen, niin ensin täytyy se soittotunnin ja soiton opiskelun jonkinlainen idea ja se konsepti sisäistää, että millä tavalla siellä soittotunnilla ollaan ja miten sitten ikään kuin se homma toimii parhaiten. Ja kyllä minä sanoisin niin, että jos pitäisi sellaisia yksittäisiä vinkkejä sanoa, niin tärkein niistä on säännöllinen harjoittelu, että mielellään joka päivä. Mielellään vähän joka päivä kuin paljon yhtenä päivänä just ennen sitä soittotuntia. Että se säännöllisyys on todella tärkeä asia ja se perustuu ihan sellaisiin meidän oppimispsykologisiin tosiasioihin, mikä on samat kaikilla ihmisillä, että se jokapäiväisyys auttaa. Sitten toinen asia on mielestäni se, että ihan alussa on hyvä, että ainakin jonkin verran vanhemmat voisivat kuunnella niitä tunteja ja tehdä muistiinpanoja, että saa sieltä oppitunnilta ne opettajan neuvot talteen, että mitä kannattaa harjoitella ja miten kannattaa harjoitella ja kuinka paljon. Että siinä alussa kyllä se vanhempien ja opettajan yhteistyö on aika tärkeä, jos on pienestä oppilaasta kysymys. Ja sitten vähitellen tämä yhteistyö sitten tietysti on myös tärkeää osata purkaa, että sitten ei sitä kuitenkaan sitten kun lapsi on jo pitkällä, niin siinä vaiheessa niitä vanhempia sinne enää kaivata. Mutta että kyllä se on aika tärkeää. Niitä on paljon tutkimuksia siitä asiasta, että vanhempien tuki ja aktiivisuus, omistautuva opettaja
ja sitten tavallaan se samanhenkinen kaveripiiri tai joku yhteisö, mihin kuuluu, että niillä on suuri tärkeys siinä soittoharrastuksen onnistumisessa ja myös siinä, että se jatkuu sitten pitkään ja joissain tapauksissa ihan ammattiopintoihin saakka. Kuten tuossa vähän viittasitkin siihen, että se vanhempien tuki on siinä alussa tärkeää, niin miten sitten harjoittelun laita, miten harjoittelun tulisi mukautua iän ja taitojen mukana? Miten se muuttuu esimerkiksi siinä vaiheessa, jos opiskelija pyrkii hakeutumaan sitten ammattiopintoihin, tai se on tavoitteena jossakin vaiheessa? No se on monimutkainen kysymys ja hirveän tärkeä kysymys, ja ehkä yleistäen voisi sanoa sillä tavalla, että alkuvaiheessa kun harjoitellaan, niin se on tietyssä määrin enemmän jotenkin ohjattua tai opettajan neuvojen mukaan tehtyä, ja pitääkin olla, koska pienellä oppilaalla ei ole vielä niitä sellaisia omia harjoittelutaitoja, niin silloin on hirveän tärkeää, että autetaan siinä harjoittelussa ja myöskin, että on hyvät ohjeet ja sitten, että niitä hyviä ohjeita noudatetaan ja sitten oppilas huomaa sen, että kuinka ne tuottavat tulosta ja se sitten luo sitä motivaatiota, mutta sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä sitten vähitellen ikään kuin tämä tällainen niin kuin joku tällainen niin kuin ohjauksellisuus niin kuin vähitellen niin kuin purkautuu sillä tavalla, että tulee se autonomisuus ja tällainen itse omaehtoinen asioiden opettelu ja enemmän sellaista ongelmanratkaisun ja kaiken sellaisen elementtiä siihen harjoitteluun mukaan. Tietysti sitten vähitellen myöskin harjoittelun määrät kasvaa, kun tehtävät vaikeutuu ja niin poispäin. Mutta että sen harjoittelun tietysti tulee monipuolistua ja muuttua toivottavasti myös jossain mielessä sellaiseksi, että se tuottaa sellaista yleistä osaamista. Eli kun ihminen pohtii niitä asioita tai kokeilee niitä erilaisilla tavoilla ja harjoittelee monipuolisesti ja ehdottomasti monipuolista ohjelmistoa, niin sillä tavalla syntyy sitten tavallaan sellaista osaamista, joka aina sen seuraavan uuden kappaleen kohdalla on hyödyksi. Eli toisin sanoen oppii oppimaan. Ja se on tietysti se tavoite siinä. No mitäs mieltä olet siitä, että kuuluuko harjoittelun olla kivaa? Tai minkälainen on se semmoinen harjoittelun perusluonne? Että saako se olla kivaa, kuuluuko sen olla hirveätä vai kivaa vai ajatteletko ehkä enemmän sitä osana prosessia, että siinä on kaiken näköisiä vaiheita siinä oppimisessa? Joo, siis kyllä tämäkin on tosi tärkeä kysymys, koska ihan samalla tavalla kuin elämä itse, niin ei se harjoittelukaan aina voi olla pelkästään kivaa, vaan joskus joudutaan kiipeämään vuoren yli ja on erilaisia vastuksia ja tarvitaan sitä resilienssiä ja tietysti se, että se motivaatio pysyy yllä huolimatta siitä, että joskus tulee vastoinkäymisiäkin, niin tavallaan siinä on hirveän tärkeää niin kuin nähdä ne pitkän tähtäimen tavoitteet ja toiveet. Mutta että sitten parhaimmillaan se harjoittelu myös voi olla tosi kivaa ja joskus tuntuu, että se aika menee kuin siivillä ja tuntee oppivansa todella paljon ja saavuttavansa enemmän kuin koskaan aikaisemmin, eli toisin sanoen ylittävänsä itsensä ja tulee tällainen niin sanottu flow-kokemus ja se on aina tietysti todella hienoa, kun oppimisessa sellainen tulee, mutta sitä ei voi niin kuin odottaa kuitenkaan koko ajan, vaan saavuttaakseen ne mahtavat hetket harjoitellessa, niin sitten täytyy olla valmis sietämään sitten myös niitä sellaisia hetkiä, että tuntuu, että homma ei oikein etene. Mutta toisaalta voidaan sanoa, että oli ihan mikä tahansa, oli urheilulaji tai että koulussa kun opetellaan matematiikkaa tai historiaa, niin ihan samanlaisia vaiheitahan siinä on, että oppiminen on oppimista ja harjoittelu on harjoittelua ja se on sillä tavalla minusta musiikin ja soittamisen opiskelu ei ole mikään poikkeus, mutta siinä mielessä musiikin ja soittamisen opiskelu on minusta erityistä, että se
jollain tavalla antaa meille siis sekä fyysisesti että henkisesti että emotionaalisesti todella paljon. Että se sillä tavalla ei ole kapea-alainen, vaan ehkä kaikkein jossain mielessä laaja-alaisimpia harrastuksia, mitä ihmisellä voi olla ja sillä tavalla niin kuin tunnetasolla tyydyttävimpiä, koska se sisältö, eli ne hienot kappaleethan on se, miksi halutaan soittaa. Ja siitä päästäänkin oikeastaan siihen, että minusta ne ohjelmistovalinnat on hirveän tärkeitä. Että jollain tavalla löydetään aina se oikea seuraava kappale ja oikeat seuraavat kappaleet, että se on se sellainen juttu. Ihminen kehittyy tehtäviensä myötä ja joskus tarvitaan suuria tehtäviä, joskus tarvitaan pienempiä tehtäviä, mutta se on tärkeää tietää, että se mitä me ihan samalla tavalla, että olet mitä syöt, niin sellainen soittaja olet kuin mitä olet soittanut elämäsi aikana. Kyllä. Ja varmasti myös se, että syntyy sellainen aina luottamus siihen prosessiin, että mitä tahansa on tekemässä, niin luottaa, että se harjoittelu ja se sinnikkyys kantaa ja vie eteenpäin. Niin se on varmaankin yksi tärkeimpiä asioita. Juuri näin. Kiitos oikein paljon vierailusta. Kiitos.